Terve! Mä oon ihan tärkeä tubettaja, ihan rikkaasta perheestä ja kiitos kysymästä, mulla menee ihan hyvin. Tervetuloa tänne Suomen top legenda parhaan liteimmät savageimmat mainokset videoon. Mä tein tän videon sen takia, koska teillä ei ole kognitiivisia kykyjä käyttää tietokonetta, olen somehenkilö. Kato näit popoi, paljon sun outfit maksaa. Jeremias, tule syömään! Äiti, mä teen YouTube-kontenttia. Mä olen somevaikuttaja, äiti. Elikkäs, tästä linkistä pääset katsomaan legendaarisimmat mainokset, suomalaiset mainokset videon. Minua ei tällä tarvita. Se oli morjens, kiitos. Tilaakkaa, jos haluatte lisää kattella, kun mä oon mä ja juon kahvia ja puhun arkiasioista teille. Seuratkaa. 2000 näyttökertaa euroa on lisätty PayPal-tilillenne. Terveisin YouTube. Kiitos normot. Moi vittu, näistä klarnoista lähtee just eräpäivät huiliin. Voi vittu. Minä en nyt tiedä oikeasti mitä tässä pitäisi sitten. Kuvaako se joko? Jeremias!